Nimeni on Saara. Olen 38-vuotias ja tänään minulla ei ole mitään. Istun kylmällä puiston penkillä. Puu on kova ja kostea. Lapseni Leo ja Mia nukkuvat vieressäni. Heidän pienet kehonsa tärisevät kylmässä yössä. Heidän hengityksensä on pinnallista. Peitän heidät takillani. Yritän suojata, mutta se ei riitä. Tuuli leikkaa ihoani. Kuukausi sitten minulla oli lämmin koti, sänky, keittiö, mies ja tulevaisuus. En olisi uskonut, että elämäni päättyy näin. Katson likaisia käsiäni. Iho on halkeillut ja kynnet ovat mustat liasta. Katson tyhjää katua. Ei autoja, ei ihmisiä, vain heikkoa valoa katulampuista. Kysyn hiljaa, miten päädyin tänne. Olen väsynyt ja murtunut, mutta en voi nukkua. Kuka suojelee lapsiani, jos nukun? Kasvoin yksin. Vanhempani kuolivat, kun olin nuori. Minulla ei ollut sisaruksia eikä isovanhempia. Koulussa olin aina se tyttö, joka istui yksin. Haaveilin oikeasta perheestä, paikasta johon kuulua. Sitten tapasin Markun. Hän oli hurmaava ja komea. Hän lupasi pitää minusta huolta. Menimme naimisiin. Kun Leo ja Mia syntyivät, luulin elämäni olevan täydellinen, mutta ihmiset muuttuvat. Markku etääntyi, tuli myöhään kotiin ja tuoksui vieraalta hajuvedeltä. Hän ei katsonut minua enää ja huusi, että olen tylsä. Sitten tuli pahin päivä. Helsingissä satoi lunta ja Markku toi kotiin kauniin naisen. Hän käski minua pakkaamaan tavarani ja lähtemään. Seisoin Leon ja Mian kanssa jalkakäytävällä. Olimme yksin kylmässä kaupungissa, ilman perhettä tai ystäviä. Kävelimme bussipysäkille ja laskin rahani. Minulla oli vähän säästöjä, ei paljon. Leolla oli nälkä ja Mia paleli. Yritin rauhoittaa heitä, mutta olin epätoivoinen. Löysin halvan huoneen ja annoin vuokranantajalle viimeiset rahani. Kun saavuimme, avain ei sopinut. Koputin, mutta vierasmies sanoi, että minut oli huijattu. Rahani olivat poissa. Yöllä nukuimme pikaruokaravintolassa. Seuraavana päivänä minulla ei ollut rahaa, kotia eikä ruokaa. Löysin yösiivoojan työn, mutta palkka oli pieni. Joka yö jätin Leon ja Mian motellihuoneeseen, kun tein töitä. Olin aina nälkäinen. Ostin lapsille leipää ja valehtelin syöneeni itsekin. Minun piti säästää jokainen sentti motellihuoneeseen. Omistaja, herra Heinonen, oli julma. Eräänä yönä näin vanhan naisen penkillä. Hän tärisi ja hänellä oli ohuet vaatteet. Tunsin tämän kylmän. Annoin hänelle punaisen villahuivini, ainoan muiston äidistäni. Hän hymyili minulle kiitollisena. Palasin töihin ja palelsin, mutta sydämeni oli lämpimämpi. En tiennyt, että tuo hetki muuttaisi kaiken. Seuraavana aamuna heräsin ennen auringon nousua. Käteni olivat tunnottomat ja tunsin tuskin liikettä, kun siirsin lasten hiukset pois kasvoilta. Molemmilla oli tummat silmänaluset. Kuiskasin heille toivoa, joka tuntui ontolta. Vein heidät lähellä olevaan keittolaan, jonka kyltti huusi armoa jo kaukaa. Seisoimme jonossa kauan. Ihmiset takanamme kääriytyivät omiin kurjiin takkeihinsa. Mia itki hiljaa, kunnes nostin hänet syliini. Leo oli liian ylpeä valittamaan, mutta hänen vatsansa kurni äänekkäästi. Puristin hänen pientä kättään tiukasti. Sisällä haisi palaneilta sipuleilta ja märiltä takeilta, ja saimme 3 kulhoa keittoa sekä lämmitettyä vaaleaa leipää. Seurasin lapsia, kun he söivät nälkäisinä, ja pakotin hymyn, vaikka en maistanut mitään. Syönnin jälkeen istuimme nurkassa lattialle. Yritin tehdä suunnitelman. Yösiivoojan palkka ei riittänyt. Se oli selvää. Minun piti löytää ratkaisu. Menin sosiaalitoimistoon ja raahasin lapset karuun odotushuoneeseen. Kaikki tuijottivat hiljaa eteensä, kuin voisivat tahtonsa voimalla kadota. Tiskin takana ollut nainen oli ystävällinen, hymy harjoiteltu. Hän pyysi yhä uudestaan hetken kärsivällisyyttä, selasi lomakkeita,
kirjoitti ja juoksi kopiokoneelle. Kerroin hänelle Markusta, asunnosta, varastetusta rahasta ja lapsista. Hän nyökkäsi, kirjoitti muistiin, näppäili. Lopuksi hän sanoi, että asuntojono on pitkä. Voisin yrittää hätämajoitusta. Hän kirjoitti osoitteen lapulle ja ojensi sen minulle. Halusin kysyä, oliko toivoa, mutta en uskaltanut. Odotushuoneen hiljaisuus painoi ilmaa, kun lähdimme. Kävelimme hätämajoitukseen. Matka oli pitkä ja Leo valitti jalkakipua. Keksin aarteen etsinnän ja sanoin, että perillä odottaa yllätys. Hän tiesi sen valheeksi, mutta leikki mukana. Mia nukahti lopulta käsivarsilleni. Myöhään iltapäivällä saavuimme perille. Matala betonitalo, ikkunat tiukasti suljettu. Edessä 2 poliisia tarkkaili tulijoita. Sisällä haisi desinfiointiaineelta. Makuusalit oli täytetty kenttäsängyillä. Nuori nainen nimeltä Sanni ohjasi meidät nurkkaamme. Näytti suihkut ja vessat. Huomasin, ovissa ei ollut lukkoja, ei suojaa muilta yöpyjiltä. Rakensin ohuista peitoista linnoituksen Leolle ja Mialle ja valvoin, ettei kukaan tulisi liian lähelle. Ensimmäisenä aamuna sain puhelun. En tuntenut numeroa, mutta vastasin, koska toivo tekee rajat siedettäviksi. Toisessa päässä kuului käheä ääni. Se oli puiston penkin nainen, jolta en koskaan kysynyt nimeä. Hän halusi kiittää. Sanoi olevansa sairaalassa. Joku oli nähnyt, kun sidoin huivin hänen kaulaansa ja auttanut sitten. Hän ei voinut tarjota paljoa, mutta tunsi henkilön, joka etsi kotiapulaista. Se oli ensimmäinen valonsäde viikkoihin. Kirjoitin osoitteen mainoslehtisen taakse ja lähdin. Talo oli siisti, piha hoidettu. Iäkäs rouva avasi oven, hiukset lumenvalkeat, sormet tärisivät. Hän oli rouva Bergström ja sanoi tarvitsevansa apua kauppaan, kylpyhuoneeseen ja lääkkeisiin. Suostuin heti. Työ ei ollut raskasta, ja hän antoi jokaisen vuoron jälkeen lapsille voileivän. Joskus jäin töiden jälkeen kertomaan Leosta, Miasta, kadonneesta kodista ja eksästä, joka nyt asui Eirassa kaunottarensa kanssa. Hän kuunteli kuin mummo, jota minulla ei koskaan ollut. Eräänä iltana, kun toin lapset rouva Bergströmille ensimmäistä kertaa, hän vaati meitä illalliselle. Tarjolla oli keittoa, aivan erilaista kuin keittolassa, ja vielä lämmintä leipää. Mia nauroi, kun rouva Bergström taitteli lautasliinan kruunuksi. Leo kertoi aarteen etsinnästään, ja ensimmäistä kertaa pitkään aikaan katsoin lasten onnea ilman syyllisyyttä. Rouva Bergström tarjosi lopulta vierashuonettaan meille. Hänen mielestään 3 oli parempi kuin puiston penkillä. Epäröin, mutta väsymys voitti ylpeyteni. Sanoin kyllä. Ensimmäisinä öinä Leo ja Mia nukkuivat sylissäni, kuin voisimme suojella toisiamme pettymyksiltä. Vähitellen totuin uuteen kotiin, lämpimään valoon, joka illalla virtasi käytävään. Aloin taas unelmoida. En täydellisestä elämästä, vaan siitä, että voisin onnistua. Askel askeleelta, keitto kulholta. Kun katson tänään käsiäni, näen yhä halkeamat. Ne muistuttavat, etten koskaan lakannut taistelemasta, ja että lapseni eivät päivääkään lakanneet uskomasta minuun. Kesällä muutimme yhdessä pienelle maatilalle kaupungin laitamille. Rouva Bergström sanoi, että talo oli ollut hänellä aina, mutta nyt se oli liian suuri. Vuokrasimme yläkerran, ja hän painotti, että olemme ystäviä, emme alivuokralaisia. Hän näytti Leolle, miten kasvimaa hoidetaan, ja Mia sai keittää hänen kanssaan hilloa. Tein aamulla töitä kaupassa, iltapäivän Bergströmillä, illan siivouksessa, mutta rahat riittivät, ja lapsilla oli viimein vakaa nukkumapaikka. Ensimmäisenä päivänä uudessa talossa,
Kun aurinko ryömi matalana peltojen yli, hiivin paljain jaloin viileässä keittiössä. Kiipesin jakkaralle hakeakseni kahvipapuja kaapista. Huomasin pienen kehystetyn valokuvan, jossa nuori rouva Bergström oli vanhanaikaisessa puserossa. Kädet lantiolla, katse ylpeä ja surullinen. Kuvan alla oli vanha mies, sotkuisissa silmälaseissa ja pörröisissä hiuksissa, kuin hän olisi haronut niitä usein. Kysyin häneltä myöhemmin, kuka mies oli. Mieheni, hän sanoi. Ja minä. Hän nauroi kuivasti, ja samalla kuulin hänen äänessään oman elämäni ristiriidan, menetystä ja toivoa yhtä aikaa. Sunnuntaisin istuimme usein verannalla ja katselimme, miten lapset juoksivat omenapuun ympäri. Rouva Bergström kertoi tarinoita elämästään Berliinissä, sodasta, karkotuksesta ja siitä, miten hän lopulta tuli Helsinkiin. Olin liian nuori tuntemaan nostalgiaa, mutta ymmärsin yhtäkkiä, miten tarinat kulkevat ajan halki kuin langat. Tarinoissa oli samat pelot, sama nälkä. Joskus ajattelin hänen valinneen minut pitääkseen menneisyytensä elävänä tai antaakseen siitä palan Leolle ja Mialle. Loppukesällä sain kirjeen Markulta. Se ei ollut käsinkirjoitettu, vaan tulostettu, puhuttelu muodollinen ja melkein liikemiesmäinen. Hän halusi tavata Leon syntymäpäivänä. Hän lähetti shekin ja pyysi tapaamista ravintolassa Eirassa. Pidin kirjettä kädessäni ja mietin, olenko tarpeeksi hyvä uuteen rooliin, jonka elämä antoi. En ollut enää vaimo, vaan äiti, selviytyjä, antaja kaikesta mitä omistin. Yöllä makasin valveilla ja pohdin, vihasinko Markkua. Huomasin, etten vihannut. Minulla ei ollut enää energiaa vihalle tai mihinkään, mikä ei koskenut lasteni selviytymistä. Leon syntymäpäivänä matkustimme kaupunkiin. Valitsin puhtaimmat vaatteet ja letitin Mialle 2 siistiä lettiä. Junassa ihmiset katsoivat meitä kuin keskeneräistä perhettä, mutta olin jo immuuni katseille. Ravintola oli lasisessa uudisrakennuksessa. Lautasliinat taiteltu veistoksiksi. Tarjoilijat frakeissa. Markku saapui myöhässä. Mukanaan hajuvesinainen. Hän oli Katariina, tiukassa mekossa. Ja hän vilkuili Leoa ja Miaa hermostuneena, kuin ei tietäisi miten lapsia puhutella. Leo oli ujo, ja Mia tuijotti Katariinaa kuin harvinaista eläintä eläintarhassa. Markku puhui uudesta työstään, matkoista ja suunnitelmista. Näin, miten hänen kätensä nykivät lasin reunaa. Hän ei kysynyt kertaakaan, miten olimme selvinneet hänen poissaolonsa kuukausina. Hän oli ehkä odottanut, että katoaisin, mutta edelleen istuin tässä, lasten ja käsieni halkeamien kanssa. Aterian lopuksi hän ojensi Leolle kalliin muovisen helikopterin. Mia sai kimaltelevan rannekorun. Sitten hän nousi ja kysyi, tarvitsisinko joskus lisää rahaa. Me pärjäämme, sanoin, kuten aina. Katariina mumisi, niin kilttiä. Enkä tiennyt, tarkoittiko hän minua vai itseään. Kotimatkalla lapset nukkuivat toistensa olkaa vasten ja katsoin ikkunasta neonvalojen ohi, ajatellen rouva Bergströmiä, puiston penkkiä ja suojattomia öitä. Muistin odotushuoneen naiset, heidän tyhjät katseensa ja sanattomat tarinansa. Ehkä olin nyt yksi heistä. Sinä yönä, kun peittelin lapset ja kuljin käytävää, tunsin hillon ja tuoreen leivän tuoksun. Kuulin myös hetken, kuinka ulkona jokin lintu aloitti laulun liian aikaisin. Pakotin väsyneet jalkani vielä kerran alas keittiöön. Rouva Bergström istui pöydässä, sekoitti teetä ja luki horoskooppia vanhan lampun alla. Hän osoitti kannua, kuin sanoisi istu. Istuuduin. Olimme hetken hiljaa, ja hiljaisuuden takana olivat kysymykset hänen miehestään, Berliinin vuosista ja menetyksistä. Lopulta hän sanoi, lopulta jokaisesta paikasta jää vain paras. Hän hymyili, silmät kostuivat, mutta selkä pysyi suorana. En ymmärtänyt jokaista sanaa, mutta tiesin, mitä hän tarkoitti.
Olin yhä väsynyt, yhä nälkäinen, yhä täynnä pelkoa, mutta en ollut enää yksin. Sinä yönä katselin käsiäni, joiden halkeamat paranivat, ja ymmärsin, että kylmyydellä ja valolla on nimet. Aamulla herättäisin lapset, tekisin aamupalan ja kertoisin, ettei äiti luovuta, vaikka ei ole täydellinen. Seisoin vielä kylmällä keittiön lattialla, kun rouva Bergström vilkaisi varpaitani ja kikatti. En ensin ymmärtänyt, ennen kuin katsoin alas. Oikea iso varvas oli puhkaissut puuvillasukan, pieni reikä, mutta reikä. Nauroin, ja nauroimme molemmat kuin kaksi tyttöä. Sitten hän sanoi, tarvitset uudet sukat. Hyvän naisen tunnistaa kuluneista pohjista. En tiennyt, oliko se totta, mutta en välittänyt. Se tuntui kohteliaisuudelta. Seuraavana aamuna tarvoin Lion ja Mian kanssa märkää ruohoa postilaatikolle, ja laskujen välissä oli pieni, pullea kirjekuori. Ei lähettäjää, ei postimerkkiä, kuin joku olisi tiputtanut sen salaa. Sisällä oli nippu kuponkeja, marketti, apteekki, jopa kampaaja. Lapussa luki vain seuraavaa etappia varten. Mutteroin hiljaa kirosanan. Jos tämä oli pila, se oli taitava. Mutta kirje haisi silti Bergströmin käsialalta. Otin kupongit ja lähdin lasten kanssa kylälle. Päiväunilla kerroin Mialle, että kuoren oli tuonut hyvä keiju. Hän kikatti ja kysyi, oliko keiju punainen vai sininen. Harmaat hiukset ja lämpimät kädet, sanoin, ja sovimme, ettei mikään keiju voita rouva Bergströmiä. Syksyllä aloitin iltaisin nettikurssin. Aina kun lapset nukkuivat ja talo oli hiljainen, istuin vanhan keittiöpöydän äärellä tahrojen keskellä ja kirjauduin sisään. Basics of Accounting. Ymmärsin vähän, aluksi en mitään. Silti kopioin kaiken, harjoittelin ja kysyin chatissa, vaikka tunsin itseni tyhmäksi. 3 viikon kuluttua opettaja lähetti minulle sähköpostin. Olet kurinalainen. Älä luovuta. Kaltaisesi ihmiset löytävät aina tiensä. Ensimmäistä kertaa tiesin, miltä ylpeys maistuu. Ei makealta, suolaiselta ja hieman kitkerältä. Eräänä iltana marraskuun lopulla ovikello soi, kun nostin Mian pois kylpyammeesta. Hän tuoksui saippualta, ja hänen märät hiuksensa olivat kuin levää otsalla. Ulkona seisoi mies siistissä parrassa, harmaassa takissa, salkku kädessä. Tunnistin hänen kasvonsa keittolan ikkunasta, ajoilta kauan sitten. Hän esittäytyi sosiaalityöntekijäksi. Seisoimme hiljaa kynnyksellä, kun hän sanoi, teistä puhutaan hyvää, rouva, ja vaikeni, koska ei tiennyt sukunimeäni. Autoin häntä, ja hän virnisti ujosti. Hän toi papereita, osoitti riviä ja sanoi, että voisin hakea tukea koulutukseen. Kannattaisi yrittää. Vein Mian nukkumaan ja istuin sitten teen sekä paperipinon kanssa keittiöpöytään. Luin ja luin, ymmärsin puolet, mutta kirjoitin silti kaiken, mikä mieleen tuli. Ajattelin aikoja, kun Helsingissä raahauduin virastoista toiseen ja vastaanottajien nyökkäykset olivat pelkkää kulissia. Nyt tuntui erilaiselta. Ehkä siksi, että tiesin mitä halusin. Tai siksi, että olin viimein valmis ottamaan apua vastaan. Ensimmäiset lumihiutaleet tulivat tänä vuonna aikaisin. Eräänä aamuna näimme ikkunasta, että maailma oli täysin valkoinen, kuin kaos olisi peittynyt lumeen. Olohuoneessa rouva Bergström levitti kätensä, kuin halaisi lunta. Hän sanoi, että lumi on maiseman toinen mahdollisuus, ja Leo kysyi, saavatko ihmisetkin uusia mahdollisuuksia? Ajoin vastata, mutta rouva Bergström ehti ensin. Joka päivä, poikaseni, joka päivä on uusi. Talvi oli ankara, mutta selvisimme. Tein töitä, opiskelin, kirjoitin hakemuksia, samalla kun Mia piirsi yhä useammin värikynillä keittiön seinään. Tämä on meidän kotimme, hän sanoi ylpeänä, enkä edes voinut torua. Leo toi koulusta todistuksen. Luokan paras ystävä. Itkin, kun luin sen, ja Leo pyöräytti silmiään. Äiti,
Se on vain paperia. Minusta kuitenkin tuntui, että olin voittanut jotakin, mitä en ollut koskaan etsinyt. Keväällä soitin erään keskustan talon ovikelloa. Ei enää puiston penkkiä, ei motellia. Minulla oli työhaastattelu toimistoon, vastaanotto, ajanvaraukset, puhelut. Pidin ylläni lainattua blaisseria, jonka kiinnitin olkapäältä hakaneuloilla. Kangas kutitti, mutta pidin selkäni suorana. Vastassa oli nuori ja tyylikäs nainen, joka tuoksui mintulta ja kysymysmerkeiltä. Hän katsoi minua päästä varpaisiin, kysyi aukkoja ansioluettelossa, lapsista ja englannistani. En valehdellut, en väistänyt. Lopuksi hän sanoi, että olen toisenlainen kuin muut. En tiennyt, oliko se hyvä vai huono. 3 päivää myöhemmin hän soitti ja sanoi työn olevan minun. Juoksin puhelin kädessä puutarhan halki omenapuulle, missä lapset rakensivat keinuja, ja huusin heille hyvät uutiset. He eivät ymmärtäneet, mitä työ oikeasti tarkoittaa, mutta heidän pienet kehonsa hypähtelivät ilosta, ja se riitti minulle. Sinä yönä istuimme taas keittiössä. Tein kaikille kaakaota ja sekoitin lusikalla, samalla kun kerroin rouva Bergströmille haastattelusta. Hän hymyili suljetuin huulin ja sanoi, minä tiesin sen. Sitten hän nousi, kurotti kaapista esiin kuohuviinipullon. Tämä oli tarkoitettu hyville ajoille, hän sanoi. Myöhemmin, yksin huoneessani, kuulin avoimesta ikkunasta hiljaisen tuulen, joka kuljetti omenankukkia pihalle, ja tiesin, olin oikeasti onnistunut. En vielä kaikessa, en pitkään aikaan, mutta yö ei ollut enää yhtä kylmä kuin ennen. Seuraavina viikkoina tuli pieniä voittoja. Mia oppi ajamaan 3-pyörää kompastumatta. Leo toi koulusta tytön leikkimään. Sain tehtyä veroilmoituksen ilman pahaa oloa. Kun Markku joskus lähetti viestin ja kysyi lapsista, vastasin kohteliasti, mutta lyhyesti. En enää ajatellut häntä. En hänen hajuvesinaistaan. En vuosia, jotka hän meiltä varasti. Ajattelin Leoa, Miaa, rouva Bergströmiä, keittiön pöytää omenapuun oksien alla sekä uusia kukkakuvioisia sukkia, jotka sain syntymäpäivänäni. Joskus, kun katsoin peiliin, laskin käsieni halkeamat. Ne eivät koskaan hävinneet kokonaan, mutta nyt ne eivät muistuttaneet vain menetyksistä. Ne muistuttivat siitä, mitä pidin kiinni. Itseäni varten. Lapsia varten. Kaikkia varten, jotka ansaitsevat toisen mahdollisuuden.